kerroksessa. Kello alkaa olla 5. Lämpimästi tervetuloa tänne seuraamaan ja kuuntelemaan keskustelua. Meillä on täällä vieraana kirjailija Jill Westö, erityisesti vastikään ilmestyneen Tritonus-romaanin tiimoilta. Tervetuloa. Kiitos. Tuossa ehdittiin pari sanaa vaihtaa, kun istuskeltiin tässä näin ennen kuin laitettiin mikrofonit päälle ja kerroit, että olet just ollut lähes pari viikkoa tuolla maalla ja nyt tulit Helsinkiin siellä herran kukkarossa kaukana kavalasta maailmasta. Joo, itse asiassa mä tein sellaisen kokeen, että tuossa kirjan ilmestyessä mä olen aina mennyt vähän niin kuin tutkan alle. Mutta yleensä se on ollut vuorokausi tai pari. Nyt mä olin 5 vuorokautta ilman internettiä ja älypuhelinta. Mä olin ostanut semmoisen Nokia tai semmoisen retromallin 3310, jossa ei ole mitään. Ja vaimoni oli ainoa, jolla oli se puhelinnumero. Ja se oli erikoista, lähes surrealistista, mutta todella vaivanarvoista. Mä pääsin uusiin teksteihin kiinni, mä kirjoitin ja tein biisinkin. Ja mä oon jotenkin aina harjoittanut, en aina, mutta silloin kun mä oon pystynyt, mä oon harrastanut tota, koska nämä mun kirjat ilmestyy kuitenkin useassa eri maassa samaan aikaan ja se reaktioiden paine on aika iso. Vaikka menisi hyvinkin, niin siinä on jotenkin henkisesti, siinä on aika paljon vastaanottamista, että mä mielelläni pakenen ja sit mä otan niin kuin, sit mä otin tietokoneeni 5 päivän jälkeen ja menin mökkikuntani kahvillaan semmoiseen ihanaan lehtimajaan ja sit mä lainasin heidän wifin ja sit mä katsoin ne reaktiot ja oli mennyt tosi hyvin, että mä oon iloinen, mutta se sopii jotenkin mulle se, että siinä tulee semmoinen oman hallinnan illuusio, että minä hallitsen tätä tilannetta, vaikka oikeastihan totuus on se, että en minä sitä hallitse yhtään. Niin, se on silti omaehtoista vajottaa pienissä palasissa. Kyllä, juuri näin. Sun esikoiskirjan ilmestymisestä on about 25 vuotta. Itse asiassa mun esikoiskirjan ilmestymisestä on 34 vuotta, mutta mun esikoisromaanin ilmestymisestä on 24. Aivan. Eli 9 vuotta pidempään vielä on tullut jännitettyä tai elettyä tätä ilmestymisen jälkeistä aikaa. Muuttuuko se tai tuntuuko erilaiselta nyt kuin 25 tai 34 vuotta sitten? 36? Kyllä se varmaan jossain määrin erilaiselta tuntuu, mutta ei se jännitys ja se on se niin kuin lähes pelkoa se vastaanoton odottaminen. Kyllä mä tässä allekirjoitan tai sen, minkä Kari Hotakainen sanoi haastattelussa Helsingin Sanomissa tuossa viikko tai pari sitten, että ihan yhtä paljon jännittää kuin silloin, kun 25-vuotiaana julkaisi esikoiskirjansa. Ja sattumalta tämä on ilmeisesti Karin esikoiskirja ikä ollut ja se oli munkin. Mun eka runokokoelma ilmestyi, kun mä olin 25-vuotias. Ja silloinkin mä olin itse asiassa muualla. Mä olin siihen aikaan toimittaja, reporteri vielä, niin mä olin Lähi-idässä juttumatkalla. Ja luin ne arvostelut ja muut reaktiot vasta sitten jälkeenpäin. Mutta sehän, se mikä on muuttunut valtavasti, hän on tietysti 34 vuodessa. Eihän tätä mediaa ja niin sosiaalista mediaa ei ollut ollenkaan. Sanotaan, että kaikki oli kyllä tavallaan pienempää silloin monta vuosikymmentä sitten. Tai sitä oli vähemmän, sitä meteliä tai tapahtumaa. Niin, ehkä odotuksetkin Jill Westön uudelle romaanille oli silloin pienemmät kuin nykyään. Sulla on iso menestys nyt just edellisen kirjan Rikin keltaisen taivaan tiimoilta. Ja tämä tuli kuitenkin aika pian sen jälkeen. Joo, itse asiassa mä lähdin työstämään tätä Tritonus-romaania semmoisessa vaiheessa, jossa Rikin keltainen taivaskin oli vielä tekeillä. Tai mä olin kirjoittanut sen läpi, mutta se ei ollut ilmestynyt. Eli tätä kirjaa aloin kirjoittaa lokakuussa 2016. Ja sitten se lähti syntymään aika nopeasti sitten. Siinä oli pitkä tauko, kun Rikin keltainen taivas ilmestyi ja oli kaikenlaista. Se ilmestyi eri maissa ja mä matkustelin. Ja tässä välissä on sitten myöskin syntynyt sellainen kirjeenvaihtokirja Juha Itkosen kanssa, kun 7+7 levottoman ajan kirjeitä. Ja täytyy sanoa, että nämä viimeiset 4-5 vuotta on ollut mulle niin kuin luovuuden kannalta tosi hyviä vuosia. Mutta ehkä se liittyy jotenkin myös
ikäinen. Mä tiedän nyt paljon paremmin kuin nuorempana, mitä mä haluan tehdä ja mihin pystyn kenties ja myös mihin en pysty. Et se energian suuntaaminen on ainakin mulle helpompaa nyt, kun tietää, että niitä hyviä kirjoitusvuosia on kuitenkin todennäköisesti paljon vähemmän jäljellä kuin niitä on jo mennyt. Ei tarvii revetä joka suuntaan ja sitten toisaalta silloin, kun on se hetki, että voi tehdä ja haluaa tehdä, niin kannattaa tehdä. Nimenomaan näin. Tähän Tritonukseen liittyy myös se, että ymmärtääkseni käsikirjoitus oli valmis jo just ennen pandemian repeämistä. Ja tämä kirja sijoittuu ajallisesti tähän kesään ja ihan tähän nykyaikaan. Mä ymmärsin, että siinä vaiheessa, kun käsikirjoitus oli jo valmis ja sitä oltiin jo ryhtymässä kääntää esimerkiksi muille kielille kuin ruotsin, niin siihen tuli vielä muutoksia ja kirjoitettiin tätä pandemiaa siihen mukaan. Joo, itse asiassa erinomainen mainio suomen kielen kääntäjä, niin Laura Beck oli jo kääntämässä sitä ja oli kääntänyt sitä varsin pitkään jo. Se sijoittui tähän kesään ja edelliseen syksyyn, eli 2019-2020. Ja sitten kun maaliskuu tuli ja mä niin kuin tajusin, missä me nyt ollaan ja mihin me ollaan joutumassa ja että tulee kestämään pitkään, niin totta kai toinen puolisko kirjassa tapahtuu kesällä. Ja se kesä oli 2020 ja minähän tajusin, että tuollaista kesää Suomen olkoonkin fiktiivisessä saaristossa, niin ei sellaista kesää 2020 ilman pandemian läsnäoloa olekaan. Joten minä sitten venytin ja siirsin aikajanaa, että tarina alkaa juuri siitä, mistä se alkoi ihan alun perinkin, eli jostain vuoden 2015-2016 paikkeilla. Siinä esiintyy muun muassa sitten Salentenin terrori-isku Brysselissä ja sehän oli keväällä 2016, sen kaikki tietävät. Mutta venytin sitä aikajanaa niin, että varsinaiset tapahtumat sijoittuvat aika epämääräisesti kuvattuun lähitulevaisuuteen. Ja mä yhdelle ystävälle sanoin, että siinä mielessä tämä kirja on pikemminkin utopia kuin dystopia, koska siinä, en tiedä, onkohan tämä on kenties vuonna 2022, vaikka kukaan meistä ei tiedä, mitä vuonna 2022 tulee tapahtumaan, niin siinä on kuitenkin se pandemia ja pelko on läsnä, mutta niin kuin siitä on ikään kuin selvitty, että asiat ovat avautumassa taas, voi järjestää kamarimusiikkifestivaaleja ja tällaista. Mutta se oli vaativa tehtävä, se oli vaativa sekä henkisessä mielessä, koska koko ajan tiesi, että tämä kaikki tapahtuu juuri nyt, kun mä muuntelin sitä aikajanaa. Ja se oli vaativa myös teknisesti, koska romaani on kuin kaleidoskooppi. Jos se on valmiiksi kirjoitettu, kun sitä lähdetään niin kääntämään sitä kaleidoskooppia, niin kaikki liikkuu. Et siinä on valtavasti ansoja repliikeissä ja myös selittävässä tekstissä. Ja kaikki pitää tavallaan niin kuin miettiä uudelleen. Mutta uskon, että mä sain sen kuosiin. Siltä musta ainakin lukijana tuntuu. Ja tietysti tässä oli tosiaan se haaste vielä, että kaikki nämä kieliversiot ja et kerran ne ilmestyi samaan aikaan. Niin... Joo, siinä on niin kuin se mun, nyt se on ilmestynyt nyt ruotsiksi ja suomeksi. Ja huomenna se ilmestyy tanskaksi ja norjaksi ja ihan lähiviikkoina viroksi ja sitten myöhemmin syksyllä tanskaksi. Ja mä oon loppujen lopuksi ainoa, koska eivät nämä eri maiden kustantamat sillä tavalla tee yhteistyötä. Et mä olin ainoa, jonka oli siis pakko varmistaa, että kaikki muutokset menevät jokaiselle kääntäjälle. Et siinä oli kyllä painetta kerrakseen. Samalla se oli niin kuin hyvällä tavalla myöskin haastavaa, että pysyy ainakin aivot kunnossa, kun joutuu skarppaamaan koko ajan. Pandemiaan liittyen kerroit kans jossain haastattelussa tässä ihan lähiaikana, että olit oman bändisi kanssa keikalla tuolla Tukholmassa Fotografiskassa 7.3. eli ikään kuin siinä samalla kun tätä kirjaa laitettiin kiinni tai sitä käsikirjoitusta laitettiin kiinni, niin se oli tämmöinen jäähyväiskonsepti vanhalle maailmalle, joka osuvaan aikaan. Se tuntuu siltä, joo. Mä tosiaan kahdessa harrastebändissä soitan ja molemmat ovat sellaisia, joilla on ihan keikkoja
Ja nyt meillä oli ehkä hienoin keikka koskaan, koska Tukholman fotografiska museet eli valokuvataiteen museo on tosi hieno paikka. Ja kyllähän me tiedettiin jo silloin, siis kaikki puhuivat jo siitä, että tulossa on ja yhteiskunta tulee menemään kiinni, mutta se oli vielä auki. Ja sehän oli se sama viikonloppu, jolloin esimerkiksi täällä Helsingissä oli se kuuluisaksi tullut naistenpäivän konsertti, jossa hyvin moni sai tartunnan ja sairastui. Ja Ruotsissakin siinä viikonloppuna Tukholmassa niin jälkeenpäin kävi ilmi, että valtavasti eri juhlissa ja tämmöisissä. Että totesimme bändin kanssa, vaikka emme voineet tietysti tietää, ehkä jollakin on ollut oireeton tartunta, mutta me kaikki pysyimme terveenä, että todettiin vain, että meillä kävi on. Ja sitten se tuntuu tosiaan, nyt tuntuu, että onko tuommoista maailmaa niin kuin edes ollut, missä matkustaja soitti niin kuin silleen rauhallisin mielin eri maissa. Että se tuntuu todella niin kuin jäähyväiseltä vanhalle maailmalle, mutta toivottavasti meillä on sitten joskus taas semmoinen aika, että voi soittaa ja matkustaa turvallisemmin mielin kuin nyt. Ritonuksessa, vaikka tapahtumat sijoittuu hyvin pieneen kylään tuolla Lounaissaarestossa, käydään silti ympäri maailmaa, jotenkin maailma tuodaan sinne, maailma tulee sinne, varsinkin päähenkilö Thomas Branderin mukana, joka on kapellimestari, joka matkustaa paljon. Sä olet itse musiikkimiehiä, niin kuin äsken tuli jo. Amatööri. Tämä kirja liittyy hyvin vahvasti musiikkiin. Siinä on hyvin monenlaisia musiikkigenrejä. Erityisesti klassinen musiikki on semmoinen, mihin mä oletan, että sä oot saanut perehtyä syvemmin tätä kirjaa kirjoittaessa. Minkälainen suhde sulla on klassiseen musiikkiin? No, perehtyä syvemmin sekä kyllä että ei. Ei siinä mielessä, että olen sitä aina kuuntelijana ja maallikkona harrastanut. Että mulla on semmoinen perhetausta, että isä oli niin kuin musiikkialalla koko työuransa. Että meillä oli, kävin Finlandia-talossa jommankumman vanhemman kanssa klassisissa konserteissa jo muistaakseni ihan varhaisteiniässä. Että aina olen kuunnellut paljon ja pyörinyt ehkä sen maailman laitamillakin joskus. Et se ei ollut tuntematon, mutta kyllä sä oot silti oikeassa, että kyllä siitä kiitoslistastakin näkee, miten paljon mä oon saanut tehdä tutkimusta ja miten paljon mä oon saanut apua avulijoilta ihmisiltä. Et parikin tämän Branderin, vaikka hän kapellimestari onkin, niin hänellä on myös pääsoitin ja se on klarinetti ja mä itse soitan vain kielisoittimia. Parikin tunnettua taitavaa klarinettistia pitivät mulle semmoisia teoriaoppitunteja, että miten klarinettia soitetaan. Ja tämän klassisen musiikin, klarinettikonserttojen ja tunnettujen sinfonioiden lisäksi tässä on myös paljon popmusiikkia, bluesia ja soulia. Henkilökohtaisesti pidin siitä, että Gram Parsons ja Emmylou Harris oli myös mainittu. No, Emmylou Harris on yksi mun suuria niin kuin ikuisia suosikkeja. Että pakko oli mainita, kun kerran tämmöisen musiikkiromaanin kirjoittu. Se oli ihanaa. Se oli hyvin virkistävä lisä siellä. Nämä tapahtumat tosiaan sijoittuu tänne pieneen kylään, jonne Thomas Brander muuttaa ikään kuin katalaa maailmaa pakoon. Ja hän ei kuitenkaan pääse pakoon itseään. Ja tässä on monenlaisia tummia sävyjä, niin kuin ehkä sun romaaneissa on tunnettu lukemaan. Samalla tässä on kuitenkin vahvasti, tai just sitä kautta, ihmisyys läsnä. Jotenkin uskottavuus, luotettavuus, totuus. Kirjasta on puhuttu ystävyyden kuvauksena. Sitä se on myös. Ja sä oot mestarillinen kuvailija, kuvaaja, osaat maalata ja piirtää kuvan metsästä sanoilla tai musiikista. Mikä on sinänsä huvittavaa, jos näin on, koska noin niin kuin ihan sanan niin kuin kirjaimellisessä mielessä en osaa maalata enkä piirtää ollenkaan. Siis multa ei luonnistu edes tikkuukkoon. Mutta jos mennään siihen romaaniin, niin huvittavaa tässä sä mainitsit, sä käytit sanaa tummasävyinen, ja sehän on tummasävyinen, vaikka siinä on myös valoisampia sävyjä, varsinkin ehkä loppupuolella. Ja se kertoo paitsi meidän
epäonnistumisista ihmisinä se kertoo myöskin niin kuin ystävyydestä ja niin kuin siitä yrityksestä löytää aika kylmästä maailmasta lämpöä. Ja alun perin, mä muistan kun mä lähdin tekemään tätä, kun mulla oli ollut pitkään se unelma sijoittaa romaani ei Helsinkiin, vaan pääosin kuvitteelliseen saaristoon. Ja mä sanoin aloittaessani joillekin läheisille ihmisille, että nytpä teen ensimmäisen feel good romaanin. Mutta kun mä oon se, joka mä oon, niin eihän multa semmoista, ei semmoista vaan synny. Että tummasävyinenhän siitä tuli. Mutta ne feel good romaanin piirteet on ehkä jäljellä siinä, että siinä kuitenkin on se ystävyyden kuvaaminen. Ja ehkä myöskin sen, miten, koska näiden kahden päähenkilön Branderin ja Lindellin lisäksi siinä on monta muutakin tärkeää henkilöä. Nämä naishahmot Anet ja Vihi ja sitten nämä Lindellin tytär Maija ja Branderin poika, siis jo aikuisia lapsia ja Branderin poika Vini, niin kaikki he yrittävät niin kuin löytää paikkansa maailmassa ja myös tavan säilyttää sanoisinko itsekunnioituksensa ja sen tunteen, että omalla tekemisellä on merkitystä. Se tästä kyllä välittyy ja mä ajattelen, että se tumma sävyisyys jotenkin ei poista sitä luottamusta elämään ja jonkinlaista rakkautta, mikä siellä on pohjalla, rakkautta elämää kohtaan ja jotenkin sellaista yritystä löytää ja kurottaa toista kohti, vaikka olisi ollut pettymyksiä. No, nimenomaan se kurotus toista kohti, tässä alamme kuulostaa vanhalta Mikko Alatalon laulutta, ihmisen ikävä toisen luo, mutta se on niin kuin aina ollut mun kirjoissa läsnä. Minut itse asiassa yllättää välillä se, että ihmiset pitävät näitä kirjoja niin tummasävyisinä ja melankolisina, koska niissä on kuitenkin minun mielestäni se lämpö aina läsnä. Mutta mä en ole. Tähän kirjaajuuteen kuuluu sekin, että sitä on niin kuin huono tulkkia ja tuomari niin kuin omien teostensa suhteen. Ne toisten eli lukijoiden niin kuin määritelmät ovat itse asiassa ne, jotka lasketaan, jotka painavat. Ja kyllähän mä tunnustan sen, että mä hieman melankolinen olen, että se on läsnä. Ruotsalaisetkin sanovat usein, vaikka mä kirjoitan ruotsiksi ja on niin kuin sitä samaa kielellisesti kuin he, niin he sanovat, että mun kielessäni on ihan selvä niin kuin suomalainen sauni. Ja sillä he tarkoittavat nimenomaan melankolia. Sitä kautta syntyy varmasti myös jonkinlaista koskettavuutta. Mä en ainakaan kaida sitä, etten pelkää sitä, että minusta koskettavuuskin kuuluu laatu kirjallisuuteen, että vaikka olisi hirveän kunnianhimoinen sen kirjallisen laadun suhteen, niin minä en pelkää tunteita, koskettavuutta. Ja siksi onkin ehkä joskus kutsuttu sentimentaaliksi, mutta minusta se ei ole sentimentalismia, vaan se on elämän kuvaamista sellaisena kuin se mun mielestä on. Mainitsit tuossa äsken, että Ruotsissa, vaikka kirjoitat ruotsiksi, niin tavallaan sun tyyli tunnistetaan suomalaiseksi. Miltä tuntuu puhua niin paljon näistä kirjoista suomeksi ja miltä tuntuu katsoa tai lukea omaa suomenkielistä versiota? Jos mietitään sitä kirjoista puhumista ensin, niin ei se ole mulle koskaan ollut mitenkään vaikeaa, koska suomi on ollut mulle niin läheinen kieli, sanoisinko varhaisteiniästä lähtien. Mä opin puhumaan ja käyttämään suomen kieltä jo alle 10-vuotiaana. Tämmöinen läheinen, lähes mun toinen äidinkieli, niin se on ollut ihan niin kuin varhaisnuoruudesta lähtien. Mä itse asiassa koen itsekin, että toki mä kirjoitan paljon paremmin ruotsiksi kuin suomeksi, mutta mä oon kirjoittanut ammattimaisesti myös suomeksi. Ja joskus sanon kustantajille, että mun semmoinen ihannekirja olisi semmoinen, jossa mä saisin kirjoittaa 80% tai 70% tekstistä ruotsiksi ja 30 tai 20% suomeksi, mutta eihän sellaista voi tehdä. Ja hetkinen, sulla oli jatkoajatus. Nyt mä puhuin vaan siitä kirjasta. Niin, sitten tämä oman tekstin lukeminen suomeksi, niin siinä mä haluaisin vaan sanoa sen, että mun kirjat ovat olleet siunattuja. Siis todella hyvillä suomentajilla ihan alusta lähtien.
sitten kustannustoimittajani pitkään ollut Jaana Koistinen käänsi eka novellikokoelma niin ihan loistavalla tavalla. Sitten on ollut useita loistavia kääntäjiä ja nyt on Laura Beck, joka mun mielestä löytää sen mun soundin ja rytmin aivan fantastisista käännöksissä. Tämä on todella kaunis suomennos ja tämän voi kuunnella myös äänikirjana. Ruotsinkielisen äänikirjan olet lukenut itse, eli se on vielä erilainen elämys, sen kuunteleminen. Joo, se oli myös sen tekeminen oli erilainen elämys, koska tämä oli toinen kerta tavallaan, koska Itkosen Juhan kanssa me jo viime syksynä luettiin kumpikin omat osuutemme siitä 7+7 kirjasta sekä suomeksi että ruotsiksi, mikä oli Juhalta mielestäni todella hieno teko. Ja minut ainakin on yllättänyt siis miten käsittämättömän intensiivistä työtä tuo äänikirjan, siis lukeminen, kirjan lukeminen äänikirjaksi on. Että kaikki kunnia niille näyttelijöille, jotka tekevät sitä paljon. Koska mä sain kuulla, kun mä lähdin tekemään, että mä kuvittelin, että tehdään semmoista 8-tuntista työpäivää. Ja sitten he sanoivat studiossa, että ei, että 3-4 tuntia, sitten sä oot ihan puhki. Ja mä sanoin, että mitä, en mä oo puhki. Sitten me tehtiin 3-4 tuntia ja mä olin niin kuin aivan puhki. Että se on niin kuin todella intensiivistä. Mutta aika hienoa hommaa myös. Ja hienoa, että siihenkin on tätä nykyään mahdollisuus. Olisi todella mielenkiintoista ja inspiroivaa jatkaa keskustelua sun kanssa vielä vähintään toiset 20 minuuttia, mutta meidän aika alkaa tällä erää olemaan lopussa. Jen Westö siirtyy vielä hetkeksi tänne signeerauspöydän ääreen, eikö niin? Menin jo lupaamaan. Ja Tritonusta, jonka nimeenkään me ei nyt tällä kertaa pureutu. Nime ei avattu sitä. Mutta se on musiikin intervalli, joka kuulostaa niin synkältä, että sitä kutsuttiin menneinä vuosisatoina paholaisen intervalliksi. Mutta niin synkä, että se kirja ei kuitenkaan. Sanoit, että Feel Good-romaani, jonka nimi on Tritonus. Lisää tästä kirjan nimestä löytyy täältä kirjan sivujen välistä, niin kuin näistä ihmiskohtaloista, joita kauniisti kuvaat. Lämmin kiitos, Jen Westö, että tulit tänne tällä kertaa tänä iltana istumaan ja kertomaan hetkeksi tästä kirjasta. Ja tosiaan 24.95 on tänä iltana hinta tälle opukselle ja siihen saa halutessaan nimikirjoituksen mukaan. Kiitos sinulle. Kiitos.